Ja tässä videossa mä pelaan Chiefmoran XV1 Reloadia. Ja jos haluat joskus tulla pelaamaan mun tänne, niin joo. Mä pelaan teille viikoittain. Mä tosta joku... Hei. Eikö mennyt? En mä ala mitään edittaile, ei mulla edes ollut hiili niin. Ja tässä on joku V-Bucks-juttu, että jos sä löydät mut ja oot tilannut mun kanavan. Vitsi mun aimi on hullu. Niin jos sä oot tilannut mun kanavan ja en mä jaksa, miten mä sekoilen. Moikka, niin jos sä oot tilannut mun kanavan ja näin, niin saatan ehkä juuri sinulle niin arpoa V-bukseja. Saattaa olla ehkä joku ainakin yli 100. Yleensä varmaan joku 500 V-bukia lähtee aina. Tai nykyään alkaisi lähteä. Te herranjestas tiimaa. Jäi. Mitä sä kämmäät siinä? Ota lääkettä. Eikä taas ei osunut muhun. Et sä ole mun takana. Mä en jaksa. Niin. Ja se niin. Pitäisikö me ottaa vielä semmonen, että sulla pitää olla sama skini kuin mulla? En mä tiedä. Ei täällä oo näitä tiimaajia. En mä jaksa suakin. Heitän toi tohon noin. Mitä tää jätkä yrittää? Et sä tullu siihen? Mä varmaan kohta menen uuteen, kun nää vaan tiimaa. Naps. Ottakaa siitä, te ootte ihan surkeita. Ota toi. Kuka täällä mua oikein ampuu? Vai ne mua ei. Mikä tää mun snipuaimi on? Tätä jätkä yrittää köllöä mua. Mä en tiedä just seivasiks mä itteni. Mä yritäis vetää snipu päähän. Sä et lopu. Näytän nyt se pää sieltä. Vikachanssi. No en mä. No niin mä jäin. Mikä tää mun tuuri on nyt? Just tulee toi. Just tulee toi Boiling Reset. Mä inhoan tätä Boiling Reset. Katsotaan kuinka paljon noit. Ja sitten mä vaikutan sen friendiksi, kuka saa 500 V-bukia. Täällä on aika hyvä tuuri, että älä kato mua tolleen. Jäi. Mä inhoan tätä jätkää. Tää on joku Boiler. Kun näähän nyt ei oo mitään. Mut sit mun friendit, joita mulla on, niin ne ei saa kyllä tulla lunastamaan mun, tai siis niitä. Ketä sä ammut? Siellä? Niin siellä on.
kuole, voitko? Sitten mä kohta varmaan reporttaan tänne. Ne oli mullakin aikamoisia aimbottituureja. Ne snippuvedot. No siis se on mun snippu, siis mulla niinku lähtee hyvin sille ja sitten sillä chapter 5 riipperi. No kiva. Kuka idiootti täällä oikeesti on? Mä en oikeesti jaksa, mä koko ajan teen tyhmiä. Noin. Oh! Jää, jota siitä, älä rupeekaan mulle. Kutit vähän nenää. Siis älä edes rupee yritäkään. Pam! Kuka tätä yritti Miksi mulla vaihtui tää glitch? Mä jaksa tätä mun logia. Mä inhoan tätä mun logia. Niin vedetään sitä vaan suoraan mammutilla. Mammutilla päähän tämä jätkä yritteli. Moido. Ei ne oikein kiinnosta tommosen kämääjän kaa. Kuka tää on? Varmaan täällä ketään puhui, kun täällä yleensä on ota siitä jäi. Ui. Mihin toi riipperi ampui ton kudin? Tääkin yrittää jotakin laki. Siis tää nyt jotakin lakipumppujuttu yrittää. No niin, nyt lähtee. No eittekö te kui komeeta oli? No niin nyt on fiilis. Oh my god, ei oo fiilistä. Nyt tehdään vuosisatojen paras. Pistellään huolella muuten nappi. Tää on ihan kiva se. Kuka mä yrittää ampua? Mitä? Glitch. Onko mä laki? Mihin toi meni toi kutti oikein? No en mä tosta kyllä niillä snippulla saa. Joo, ota siitä istu. Nyt tehdään glitsi vasta, toi on niin ärsyttävän näköinen jätkä. Mitä? Tehdään sit vaikka tolleen. Veikkaan kyllä, että nää ei kuulu nää äänet. Ja kun mä teen ekan video, tai siis
tokaan. Mä en tiedä missä järjestyksessä nää tulee, mutta joo, niin missä järjestyksessä nää tulee, mutta niin. Mä menin ihan sekaisin, kun tää yksi jäppää täällä. Missä toi on? Se on tuolla, no niin. Ei tarvi katsoa mua. Mihin mä ammun? Tää on ihan sairas. Kattokaa nyt tää. Tää Kenelle sä siellä oikein naurat? Naura itelles vaan. Tää toi jätkä just lakisnipas mut. Te tiimaa. Mä laitan sit vaikka ton tohon noin. Naps. En oo mitään. Naps. Sit käy hakee tää botti täältä vielä. Mä tiedän miten se saa mun laki pumpattua. Ammutan toi tonne ja menikö vähän pieleen? Jäi. Mutta kuka tee on? Haluatko sä uudestaan, hä? Ai haluut? Mikä aimi ihan surkee. En mä jaksa, mulla on ykkösen tämmönen huono. Siis mua tää yksi häiritsee täällä. Niin. Pam! Hei, nyt mä saan mun Shockwave Launcherin takaisin. Kuoliks se jätkä? Okei, mä tiedän mitä mun pitää tehdä. Mun pitää ehkä sittenkin mennä hakee toi mukaan. Ei yhtään. Toi jätkä sokee. Sä et sit pääse mua karkuun. Jäi. Onks se tuplapumppu? Tässä ei tuplapumppua ja nyt mä häviän tälle siksi, kun mä tästä se teki vitsi tuplapumppu. Jäädään vaikka tähän nyt hiilailuksi. Mulla ei kyllä hyvä fiilis nyt. Ai niin, mähän vaan laki pumpata toi jätkään. Mistä toi niinku ampuu mua? Tuu nyt pois sieltä. Jätkä, yritätkö snipaa mua? Kuoliks mä? En mä oikeesti jaksa. Mä jäin tolle potille. Ja miten todennäköisesti mä tuun kostaa teille. Ui. Moido. Mikä tän nimi on? Double.
Tuo oli draw. Ei! Moikka, ei tuu ikävää. Te ette arvaa, mitä mulle just kävi. Tiedättekö te, mitä tää just huusi täällä? Jees! Mä kohtaa ei kun unnari. Mutta venatkaa sekka nopea vähän. Niin mä jäin äsken, koska toi jätkä snippaas mut. Nyt lähtee. Olitte siinä? Källi! Heti jos mä saan tapettua, niin mä taas jotenkin gridin heinä, niin... Napsata siitä vähän lääkettä. Mitä se oikein? Te ette tiedä, kuinka paljon mua ärsyttää. Siis mä tein varmaan tänään Admin Abusen. Still the Brain Rot videon. Admin Abusen. Mun tekis mieli kyllä full pissata, et sä oot tää jätkä oikeesti. Anna nyt se tappu mulle, no niin. Ei nyt. Näittekö mitä toi tanssi? Toi tanssi jotenkin bottien tässä heinä, niin... No niin, nyt mä jään Stormiin. GG. Missä tää on tää? No entä nyt meni ihan pilalle. Noniin. Kas tää etet sun päälle ei mennä susta irti. Päm. Kuka
kukaan impotti tää nyt oikein. Miks tämmönen jätkä? Älä pliide nyt oo tulos. Et sä stiilan. Mä melkein sain full piissattua toinen jätkön. Piti vaan laittaa. Sitten laittaa vielä seinä, mut meni sekaisin taas editin. 1%. Nyt jos mä... Siis mulle tulee tehdä nyt vaikka tämmönen. Mulle tulee mieleen, tai siis näin videon, jos tehdään vaan tälleen. Eli sit kun mennään nopeasti, niin kannattaa tehdä tää. Missäs nää nyt kämää? Onks toi nipuriikki? Kukas se siellä? Mitä ei nytkö tää ruveta tekee? Tuleeks? Mitä? Tää jätkä ei mitään full piissaamassa mua. Ja tää jätkä Steeled Osku Rocket is tappaa. Ei ollut Steeled. Kuka itse tätä ampuu tätä Sting-pommia? Mä en jaksa tätä äijää. Sokunne, tää on joku häkkäri. Se ei ollut tuolla, mä vannon. No nyt se sit jotenkin tuolla näyttäis oleva. Ei oo editistäkin konnossa. Ui vitsi, tää nyt ja tää jätkä jotakin full pieced. Is-Vax-kora. Mulla menee hermo.
Nyt tää jäppää täällä mikistä. Ai. No friends, en todellakaan. Mikä sun frendi? A, sä olet ihan ärsyttävä. B, sä puhut jotakin ihan töhöjen kieltä, varmaan jotakin enkkuantoja. Mitä mä teen? Nyt ainakin tietää, että ei ole kyllä kaikki ihan kohdillaan. Oh my days. Mitä? Mä edittasin sen, mä mitään. Hetkanen, mä oon 100% tsemppärin, eiks mun pitäis olla sitten Unreal? Jos sä idiootti oot sin hiljaa. Hiili. Toisella tosku kivettä. Oo hiljaa siellä. Mä... Halo? Onks täällä ketään suomalaisia? Okei. No joo, niin mäkin vähän ihmettelen. Mä oon ihminen.